Moisoispelailija 1 ja Viivakoodi. mä pelaan nyt täällä Anplexissä tän viivakoodin kanssa. Survival Gamesia. Hetkinen, mä haluan katsoa mun Sama oli tossa. No niin. Ihan kuulee sinne. Se ei ollut tällä kertaa tyhjä reikä, mutta mä en taaskaan saanut chestiä. Onks toisessa chestissä? Ui vittu, jätkä kävi päälle. Juoksee. No ei mitään kamaa tää. Tuollakin on kirjas. Ei se voi saada mua kiinni, koska... Se on lyönyt jotain, niin siltä lähtenyt ylimääräiset hoopet, niin se voi juosta. Mitkä helkkari HP? Ei sillä HP:tä lähde, vaan sillä lähtee niin ne... Säkin saat samassa. Ui vittu! Mikä saatana toi oli? Kivimiekko. Ai toi ollut kivimiekka. Eikä. Tuu sokea. Ai mitä? Saatana. Tässä saatana. No, älä häviä sille. Häviä. Ei se välttämättä ollut tyttö. Ei välttämättä, mutta se Mut ihan sama. Nyt mä tein tästä tämmösen aloitusvideon. Mä en jaksa niin kuvata tänään paljon. Mä kuvaan huomenna niin yhden matsin. Joo. Eli niin 20. päivä. Mä varmaan laitankin sen saman tien sinne tubeen. Mut, no, se olisi nyt moi moi. Moi!